Kirjasto on avoin kaikille ja täällä saavat kaikki oleskella, tavata muita ihmisiä ja seurustella. Kirjastossa on tietokoneita ja langaton verkko, jota saat käyttää ilmaiseksi. Voit myös ottaa kopioita ja tulosteita edulliseen hintaan. Kirjastossa voit tutustua näyttelyihin, osallistua ohjelmiin, lukea lehtiä ja kirjoja kirjastossa tai lainata materiaalia kotiin. Kirjaston materiaalin lainaaminen kotiin on ilmaista, mutta sinun on ensin rekisteröidyttävä lainaajaksi ja saatava kirjastokortti. Ota mukaan voimassa oleva henkilöllisyystodistus. Ensimmäinen kirjastokortti on ilmainen. Saatuasi sen voit heti ryhtyä lainaamaan. Kirjasto välittää myös kirjoja monilla muilla kielillä kuin mitä sen omista hyllyistä löytyy. Kysy lisää henkilökunnalta. Pyydä myös henkilökunnalta apua tiedonhaussa. Tervetuloa omaan kirjastoosi!